Riikka Lehtonen, Hämeenlinnassa pelataan ensi kesänä Power Cup ja sehän on nuorten juhlaa. Kuinka tärkeää on, että lapset ja nuoret pääsevät koko Suomen leveydeltä tapaamaan toisiansa? Ehdottoman tärkeää ja hienoa, että tämmöisiä turnauksia järjestetään. Mä oon itse siihen valitettavasti aika vähän päässyt osallistumaan, mutta onneksi pääsin sitten A-ikäisenä. Toki on ollut siellä pelaamassa naisten maajoukkuessa ja ne on myöskin kivoja semmoisen lapsilauman edessä päästä pelaamaan ja iso kannustus. Mutta se on hienoa, se on makea fiilis. Mä oon monessa turnauksessa käynyt ja katsomassa, niin lapsille hieno tapahtuma, pitäkää sitä yllä. Ja sieltä kasvaa varmasti sitten uusia Riikka Lehtosia, eli loistavia pelaajia Suomeen. Varmasti kasvaa ja nämä on tapahtumia, mihin nykyään tulee myös ympäri maailmaa. Se on tunnettu turnaus, että täällä tuommoinen osallistujamäärä, kun saadaan aikaiseksi, niin se on jotain tosi, tosi isoa ja hienoa ja mahtavat järjestelyt ollut jo monta vuotta. Ja sitten tämä Hämeenlinna. Kuinka hyvät mahdollisuudet täällä on järjestää? Kun katselet tässä ympärillisen, niin tässä on tätä Nurmikkoa ja Elenia-areenaa ja keskellä Suomea väestöllisessä keskipisteessä. Tänne varmaan tulee paljon myöskin lasten vanhempia. Varmasti on hyvä paikka niin kuin moni muukin paikka Suomessa. Toki Hämeenlinna on keskeinen. Tänne on hirmu helppo tulla joka puolelta. Että välimatkat on vähän pienempiä ja ei muuta kuin oikein hyvää Power Cupia Hämeenlinnaan. Ja millä tavalla toivottaisit nämä lapset tänne Hämeenlinnaan? Mitä sä toivoisit heidän täällä kokevan? No erittäin iloisella mielellä, pelimielellä, niin kuin kaikki pelaajat on aina tullut. Nauttikaa näistä hetkistä, koska näin myöskään on itsestään selviä, että tämmöisiä järjestetään. Et mua itteeni harmittaa, että mä en ole päässyt niihin osallistumaan. Tänä päivänä olisi makeata päästä tämmöisiin osallistumaan. Toivottavasti aikuisillekin järjestetään Power Cupin. Mä tuun sinne ainakin.